Moi, mä oon Junkkala Jone ja mä toimin ratamestariryhmän vetäjänä tämän syksyn ykkösryhmän SM Pitkillä. Ja nämä kisathan pidetään Kirkkonummella Meikojärven ympäristössä maastossa, jota voi hyvällä syyllä sanoa legendaariseksi. Tai voiko? No, sä voit päättää sen itse ensinnäkin katsomalla näitä videoita, joita tulee tälle kanavalle kesän mittaan lisää. Ja tietysti sitten tulemalla mukaan kisoihin. Nämä nimittäin on sellaiset kisat, johon kannattaa tulla, vaikkei A-finaaliin välttämättä yltäiskään. Maasto on hienoa, radat on vaativat ja hyvät maisemat myös. Ilahduttaa, jos vaikka sitten kunto loppuu kesken. Meikon alueet voidaan jakaa 3 päämaastotyyppiin, joista kaikkein yleisin on tämä kuvassakin näkyvä avokalliomaasto. Meikolle on tyypillistä tällaiset hyväkulkuiset, varsin avoimet, hienon näköiset kallionpäällystät, joissa sitten paikoitellen on vähän pienipiirteisempiäkin alueita sekä muutamissa paikoissa suorastaan poikkeuksellisen pienipiirteistä ja jyrkkäpiirteistä maastoa, jossa varsinkin kun 15-tonnisella kartalla suunnistetaan, niin luuppi tai levykompassin suurennuslasi on varmasti tarpeen, vaikka olisi ihan hyvän näköinen.